Moikka! Avataan yhdessä tää paketti ja katsotaan mitä täällä on. Niin kuin te tiedätte, niin mulla on tulossa ekaa kertaa tämmönen mahdollisuus, että mun omia tuotteita tulee myyntiin. Esimerkiksi ihan rajoitettu erä näitä käsin maalattuja ja itse valmistettuja korvakoruja. Näitä on 5 eri mallia ja kaikki uniikkeja, eri värejä kaikkea. Ja katsotaan mitä täältä löytyy. Jännää. Okei. Näistä tuli tosi kauniita. Postikortteja löytyy 3 eri sorttia. Oikea versio tässä ja täällä postikorttina. Näitä 3 on jonkin verran, mutta tadaa! Tämä teos on tosiaan Mielen rauha ja tää löytyy vielä Hyvinkäältä. Ei vitsi. Lisäksi täältä löytyy vielä tämmönen. Tää on tosiaan kollaasityö. Ja tää on esimerkiksi mun teepaidassa on tää kuva. Kohta on myynnissä viikon päästä.